Tervetuloa Smack the Mummo-ohjelman pari. Mikä meininki? Yeah! Yeah! Ja mikä on päivän sana? Smack the Mummo! Oikein, ja housebandinä Arno Raninen nuorena. Yeah! Yeah! Ja kilpailijathan ovat Ari Nummela, muusikko Vihdistä. Ja hei Jorma, hei. Hei Jorma, mä oon Ari, joo, Ari Nummela tosiaan ja... Joo, Ari Nummela ja mä oon treenannut tätä juttua. Tää on tosi tärkeä mulle tää kilpailu. Mä oon treenannut tätä tuolla Vihdin seurakuntatalolla ja mä harrastan kirjallisuutta ja sitten tietysti musiikkia ja mummot on mulle niinku biisi. Mun täytyy kävellä. Ja toinen kilpailijamme, Ville Järvinen, maanviljelijä Kontulasta. Ole hyvä. No joo, mä oon seurannut tätä teidän ohjelmaa ja työkaverit mut ilmoitti tänne ja perhettä muja on Malmilla mullissa ja molemmat pojat varmaan silmä kovana kakolassa kattoo miten äijän käy täällä. Harrastuksia mulle ei oo sen kummemmin, mummot on mulle niinku mun intohimo. Seuraavan osion nimi on Mummo Quiz. Eli ensimmäinen kysymys tulee sinulle, Ari. Ville, laitatko luurit korville? Voisiko joku panna noita virsiä vähän hiljempaa? Ja Ville, luurit korville. Ari. No joo, nyt on aika paljon paremmat. Minä vuonna oli nälkävuosi. Nälkävuosi. Ai, mun pitäis tietää toi. Nyt mä en saa päähän. Onks mulla joku oljenkorsi vielä käytetty? Joo, voit. Aina kilauttaa mummolle. Joo. No, ei voi muuta. Pakko se on. Mä kilautan mummolle. Eli meillä pitäisi olla langan toisessa päässä Helmi Nummela. Halo. Mummo, Ari täällä. Hetkinen. Hyvää iltaa, Helmi, tässä Jorma Pulkkinen Smack the Mummo-ohjelmasta. Meillä on Ari täällä kiperän paikan edessä ja teidän yhteinen vähinkäyvä aikanne alkaa nyt. Ari, milloin tulet käymään? Mummo, terve, Ari täällä. Milloin oli nälkävuosi? Ootko ylioppilas jo? Mummo, kuuntele. Nälkävuosi! Se oli Kekkonen oli siellä. Valitettavasti yhteinen aikanne loppui. Eli Ari, nyt sinun on valitettavasti vastattava. Mikä on vastauksesi? Aika paha. No mä en oikein muuta voi kuin luottaa mummoon nyt. Vastaus on Kekkonen. Ei. Se on 1942. Valitettavasti, Ari, tiedät, mitä tästä seuraa. On tarkoitus päästää illan ensimmäinen Terminaattori-mummo! Hyvät naiset ja herrat, tänään on Smack the Mummo. Hyvä mummo. Kysykää kanavalla katkon jälkeen lisää mummoja. Minä olen Sakari Kaulauta ja tämä on Kyttä Ruutu. 23. joulukuuta 1999 kuluvaa vuotta tammikuussa tapahtui erittäin ovela, erittäin nerokkaasti toteutettu osakekeinottelupetos, jonka seurauksena useat ja yhä useammat suomalaiset jäivät ilman rahojaan ja sijoituksiaan. Haastattelinkin tässä metsikössä seisovaa Sulo Sulberi, Sulo, kaunis nimi. Sulo, kuinka tämä osakekeinotteluaktio oikein tapahtui?
No, mä kerroin julkisuudessa, että firmalla menee hyvin ja ihmiset rupesi ostamaan hulluna osakkeita ja sitten osakkeiden arvo nousi tappiin ja mä myin kaikki osakkeet ja annoin tulosarvion ja firma meni konkurssiin. Näin, siis moni ihminen jäi ilman rahojaan ja hävisi monia miljoonia euroja. Tämän takia olette saaneet useita vihamiehiä, teitä on jopa julkisuudessa haukuttu apinaksi, jopa virkamiesten taholta. Kyllä. Miten tämä tapahtui? Mä olin ajamassa tuossa Lahden moottoritiellä ja painoin vähän rajusti sitten kaasua siinä oikealla kädellä korjaan jalalla ja sitten poliisi katsoi ajokorttia ja sanoi, että tehän olette aivan apinan näköinen mies ja se ei kovin hyvältä tuntunut. Näin. Teette tästä kunnianloukkauksesta valituksen oikeusasiamiehelle. Miten menikö valitus läpi? Kyllä meni. Mitä te oikein raavitte? Kirppuja. Näin. Oletteko te nyt tyytyväinen vietyänne miljoonien ja miljoonien eurojen edestä ihmisten omaisuutta? Kyllä olen. Oikein hyvä. Niin sitä pitää. Ja kiitos sinulle, kun ilmoitit kuitenkin konkurssista ennen kuin olin menettämässä kaikkia rahojani. Kiitos sinulle, Sulo. Ole hyvä. Noin. Kiitoksia. Tämä oli Kyttäruutu. Näin. Tässä maailmassa toiset pärjää, toiset sortuu elontiellä. Me olemme jälleen taas ensi viikolla Kyttäruudun parissa. Näkemiin. Täällä Sakari Kaulaute. Minä en luonut itse itseäni. Minut loi aika. Aika! Ei saa mennä sinne setien viereen. Mitä? Niin pelottaako? No ei se on poika ja Ilves semmonen, niin se Ilves on tupsukku. Ei kun kato vaan, ei se oikein, se on vaan siellä valkokankaalla semmonen. Niin, nyt se tuli tossa, niin se on karvanen tupsukorva. Mitä? Niin. Anteeksi, voisitteko nyt olla hiukan hiljaa? Pitää olla hiljaa. Setä sanoi, että pitää olla hiljaa. Nyt pitää olla. Niin kato, no siis, nyt se tuli se ihmishirviö, se Jarmo Mäkinen. Niin, se on siellä sama näyttelijä, mikä oli siinä pölyheläisen elokuvassa. Se väänteli sitä kiveä ja käänteli sitä. Pidä frikki turpas kiinni nyt! Siis, ei saa mennä. Nyt on kuule näin lähellä! Näin lähellä! Mitä säkin perheestä tiedät? Avohoitopäätös kouraa tommosia. Joo. Kaikki hullut kadulle vaan. Niin just. Määrärahoja ei oo. Joo, ei. Kyllä se näyttää hyvältä. Ei ole yhtään reikää. Hyvin hoidetut hampaat. Anna mennä. Meillä maailman vahvimmilla miehillä on aina jekkuilu kuulunut osana voimamieshommia. Norjan maailman vahvin mies näytti aika hauskan pelikorttitempun. Sekoitan vähän. Markku, tule tänne. Ota yksi kortti. Mitään en oo ottanut. En oo ottanut mitään. Piristä vähän Markun päivää. Markku. Kato. Ilkka, missä se kortti on? Tervetuloa takaisin katkolta, rakkaat katsojat. Tämän iltainen vieraamme on siis taitolentäjä Taito Lentäjä, joka on tullut kertomaan meille siis lentokoneiden savun muodostuksesta. Jos nyt palataan ihan perusasioihin, Taito, niin kuinka se savu oikein lentokoneessa muodostuu? Joo, kysymys on siis niin kuin lähinnä kirjaimista. Voidaan tehdä taivaalle kirjaimia lentokoneella ja niitä on, järjestelmiä on kaksi. Ja niin ensimmäinen menetelmä on niin sanottu savu. Kolme. Niitä on kaksi. Kolme. Olemassa. Niitä on kaksi. Ensimmäinen on se niin sanottu savujärjestelmä, eikä jossa ole. Lentokoneen siis polttoainesyöttöön suihkutetaan parafiini. Mitä eikä polttoaine suihkuteta. Älkää nyt lätiskö siinä. Ja toinen, sitten kirjaimia voidaan tehdä myös, niitä on ollut tiivistä juova menetelmä. Osaatteko te edes kirjaimet? Luetelkaa ne. A, B, C... Mitä? No, miten niin mitä? Minä nyt yritän tässä keskustella siitä, että kun tehdään savulla kirjaimia taivaalle. Mitä? Ja sitten niitä voidaan tehdä myöskin niin sanotulla tiivistä juova menetelmä. Loppu! Hyvät naiset ja herrat. Tilanne on jumissa. Kutsutaan paikalle dosentti Veijo Hietala! Mikä on päivän epistola?
Niin, siis menetelmiä on kaksi, joilla voidaan tehdä kirjaimia lentokoneella. Ensimmäinen oli niin sanottu savujärjestelmä. Savu. Kyllä. Meillähän on siis Suomeen tullut vuonna 1995 laki. Kova laki, televisiosarja, kova laki, ihan laadukas sellainen. Ja savuton sellainen. Ja se palatakseni tähän lähden lakiin, niin vuonna 1995 laki, ettei työpaikalla tupakoida. Eikä missään välittömässä läheisyydessä on muitakin ihmisiä töissä. Kysymys ei olekaan tupakoinnista, vaan siitä, että kun kerran järjestelmällä kun kerran täällä on tämä savuttelu kielletty, niin ihan turha tulla sitten Veijolle tänne näin sen tupakoitsijan turvalla yhtään turisemaan moisia savujuttuja. Anteeksi, mitä? Joo, siis että kyllä tästä voisi, niin kuin, sitä voi tulla turpaa oikein viiden täällä edestä, jos tässä ohjelmassa nyt voisi mitään tähtiä antaa sulla kakkaan tässä viiksissä. Jumalauta! Nyt lähti pulsarit! Tuu tänne sieltä! Näin on näpyttimet. Hei. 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 Minä olen Denzel Washington. No niin, minä olen tätä Himasen Matti, terve. Terve. Olet varmaan Porista tai mistä tuo murre? Porit, no tämä on sieltä niin kuin Porin ja sitten tuota Karjalan sieltä välimaastosta siinä ihan missä se savolaisia niin. Savon karjalaisia. Niin on, niitä porilaisia karjalaisia. Niin on, näitä just. Mitä sinulla on, joku kukko vai mikä no sinulla niin, on? Tämä on tuota noin niin, sanovat että se on tuota sanovat, että se on isoisän isä, joka oli adjutanttina Ruotsin hovissa, niin tämän Kustaa kolmannen peru. Ja kuulemma siinä lukee tämmöinen kuin suvata. Siinä lukee, sanovat, että se on myytävänä. Että se on peräisin Sumateralta, että se on kovinkin kallis, sillä kuulemma kutsuttiin könsikkäitä hovissa ennen vanhaan Kustaa kolmannen. Näitä tällaisia, jotka ihollakin silvisee. Siis könsikäs. Ei kun könsikäs, niin se on se, jos miehimyytä. Se on se sieni siellä Porissa. Ei, mistä se oli itse Karjalasta? Niin. Vai mikä se oli? Se oli niinku, niin. Jos puhutaan niinku hovissa. Mutta tiedätkö mitä? Niin. Tämä kukko, niin tässä lukee suvata. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Ymmärsin, että isoisäni se kertoo. Minä en yhtään voi tietää, mitä se voi tarkoittaa. Mistä semmoisia voisin tietää? Se olisi Sumatralta jostain. Minä kaikkia tiedän kyllä, mutta minä täällä nimittäin pohjassa on tällainen, etkä pahastu jos näytän, täällä pohjassa on tällainen raksi. Se tarkoittaa sekunda. Niin tiedätkö, tässä on tällainen jännä juttu, että sen voi niinku, se voi tota näin, niin tälleen kun se laittaa ihan siruksi, niin sen voi sitten siitä laittaa pois ja nämäkin näin. Ja nyt mä toivoisin, että sä poistuisit täältä saarelta. Kato, mitä nuuska? Ei mitään, kun mä näen ranen, niin mitä sä teet? Kun mä näen ranen, niin mä vedän tommosen potkun sitä suoraan kaivoon. Mä vedän sitä niin nimittäin vasurilla. Mä oon treenannut täällä, kun mä vedän suoraan, että se kupoliini. Aivan asia. Kato, mitä Batman ja Robin! Mitä Ranen? Tässä? Haluaisit turpaa? Ai, haluaisitko turpaa? Aika hyvä. Oi. Hei, hullu se on. Sä oot ihan hullu. No Jennifer, mä oon vähän crazy. Jennifer Lopezilla mä oon paras anuri. Kuka? Jennifer Lopezilla maailman paras hanuri. Mun mielestä Seija Paakkolalla maailman paras hanuri. Mä voin kertoa, että kenellä on maailman paras hanuri? No? Isa Pakarisella maailman paras hanuri, kun se vetää nimittäin niitä jungiin. Niin siinä nimittäin liikuttuu taivaan linnutkin. Kuka on kingi? Kuka on kingi? Quiet over the rules! Pientä respektiä tähän suuntaan. Onko tiedä, mikä on hanuri? No varmaan tiedän. Ja seinää potkii täysin uramavaa! No niin, mä lähdin nyt nimittäin tuonne kansatalolle kuuntelee vähän tansseja. Let's go tänne hanurimusaa. Onks Jonna? Eiku Eerin. Ai Eerin?
Juhavat Tolvanen, terve. Terve. Kuule, mä kuuntelin tuossa äsken teidän semmoista yhtä kappaletta kuin Seksi vie ja taksi tuo. Aha, se on niin. Ja mä kiinnitin siinä biisissä huomiota yhteen epäkohtaan. Arvaat kyllä varmasti, mistä on nyt kysymys. Arvaatko? Ei kyllä millään voi arvata, että mikähän se voisi olla. Et arvaa. No sit mun täytyy varmaan kertoa sun. Kerro ihmeessä. Kuule, sä laulat siinä, tai te laulatte siinä Jonnan kanssa, että seksi vie ja taksi tuo. Ja sitten, että siideri mua kuljettaa. Nyt joudut kuule selittämään mulle, että miten se on mahdollista. Mä nimittäin testasin just äsken. No se saa niin. Ihan noin, mutta se... Siideri mua... Pidin tossa siideripulloa pitkään kuule kädessä. Enkä kulkeudu en mihinkään. No se on vähän niinku semmonen niin. Metafora, että... Ei siideri voi ketään kuljettaa mihinkään. No ei voi. Siideri, eihän se... Mutta tässä on... Ei oo teidän sanat. Ei. Kenen? Never heard. Just. Mut kuule, tehdään nyt näin. Että jatkossa skarppaatte pikkusen tai sano sille kaverille, joka niin sanoo täkin, että skarppaa. No mä ja sanon, mä jätän tämän asian nyt tällä kertaa tähän. Joo. Lähetätte mulle pari lättyä ja sitten kiertuepaidan ja nimmareilla ja sitten pikkuhousut nimmareilla. Niin mä jätän tämän asian nyt sitten tähän toistaiseksi. No pitäisikö ne olla pestit vai ihan niinku... Oho! Aika terävä huomio sulta, Eerin. Joo, pesemättömät tietenkin mieluummin. Aha, joo. No täältä tulee sitten... Hyvä juttu. Sano Jonnalle terkkuja. Mä sanon. Kiva. Hei hei. Hei vaan. Terve, Tino Rihuttunen. Terve, Passopa. Mä sanen. Missä viivyit? Ripuli. Mistä sait? Ravintolavaunusta. Mikä aiheutti? Majoneesi. Mikäs nyt avuksi? Haluan laulaa. La. Hieno moraali. La. Älä resonoi. Miksei? Likaantuu valtion sarkahousu! Anteeksi, onko pahvit? Pahvit on! Aloitetaan. Konnari nousee siivilleen ravintolavaunun irmastaa. Ja mä leimaan lipun viimeisen ja käyn WC:seen. Ja kaikki leimaa. Ja kaikki leimaa. Ja kaikki leimaa matkalippua. Mä voinkaan vielä Irmalta iltaisin, vaikka tiedän, ette tuu enää leimaamaan. Sinisessä työasussa, jossa VR-merki on. Hienot sanat. Kiitos. Missä keikka? Kunfürstesdamissa. Kunfürstesdamin siis. Ja nehän olivat Arto Melleri, Hannu Salama ja Kalle Päätalo. Ja tähän loppuun, pojat, voidaan ottaa pieni kirjallisuusaiheinen visailu. Pojat, kuka on kirjoittanut Seitsemän veljestä? Erkki. Avasin Saran riitsikot. Erkki. Häh? Kuka on kirjoittanut Seitsemän veljestä? Erkki. No herra Jumala, Erkki, Suomen kansalliskirjailija. Kuka on kirjoittanut Seitsemän veljestä? No vittu, en mä ainakaan. Mitä sieltä suusta tuli? Vittu, minä en ainakaan, vittu! Tunti on päättynyt. Oi Erkki, minkä teki? Päivä. Onko madetoja? No, minä olen. Päivä. Minä olen teidän Erkkinen opettaja Melarttiin. Tänään tapahtui seuraavaa. Minä kysyin teidän Erkiltä äidinkielen tunnilla, että kuka kirjoitti Seitsemän veljestä. Ja teidän Erkkinen vastasi minulle, että vittu, en minä ainakaan. Että mitäs te olette mieltä tällaisesta ihan kasvattajana? Vai niin se sanoi? Kyllä, kaksi kertaa. Meidän Erkki on kyllä kasvatettu niin, että se ei koskaan valehtele, että puhuu aina totta. Mm.
Kyllähän se kaiken näköistä tuolla kirjoittelee, mutta että 7 veljestä, jaa. Ei, jos se on niin sanonut, niin ei se sitten ole sitä kirjoittanut. Mä menen katsomaan takaisin matsia tuonne. Päivä. Minä en osta mitään. Minä en myykään mitään. Minä tulin vaan kysymään yhtä asiaa. Minä olen tuon naapurin Erkin opettaja Melartti. Niin. Ja tänään tapahtui seuraavaa. Minä kysyin Erkiltä äidinkielen tunnilla, kuka kirjoitti 7 veljestä. Erkki vastasi, vittu, en minä ainakaan. Kerroin tämän Erkin isälle. Erkin isä sanoi, että ei se ole sitä kirjaa kirjoittanut. Että mitä ihmeen porukkaa tämä oikein on? Onko niillä kaikki hyvin? Oletteko seurannut? Kyllä on seurannut ja kuunnellut. Ei ole kaikki hyvin. Eikö? Se on tuo porukka. Jos se niin sanoi, niin 7 veljestä on se voinut kirjoittaa.